Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin, ja tänään Urpo on päästänyt vaimon hakkaamaan siliä ja valkosipulia. Niitä murskataan tuollaisessa morttelissa, ja tänään tulee ruoksi jauhelihakastiketta. Vaimo on vähän eri mieltä nimestä, se on kuulemma joku ihan mun niminen, mutta mä kutsun sitä nyt tällä kertaa jauhelihakastikkeeksi, vaikka se nyt on jauhelihaa, valkosipulia, chiliä ja basilikaa. Niistä se syntyy, ja sitten varmaan mausteet. Voi voi, sattuko jalo? Tämä ruokahan on parempi hakata lattialla murskaksi. Ja siellä on kissa tulee katsomaan, että mitä täällä tehdään. Ja apukokki on siinä tarkkailemassa. No niin, noin se on valmista, kun se on tuommoista tahnamaista. Hyväksi hakattua chiliä ja valkosipulia. Siellä on pannu kuumana. Noin, pannu on kuumana. Sinne laitetaan lorausöljyä. Semmoinen pieni teelusikallinen. Ja ensimmäisellä pannulle joutuu chili ja valkosipuli. Järjestys on tässä ruoassa tärkeä. Noin. Ja sitten se huuhdotaan. Ja käytän myöhemmin. Vettä käytetään myöhemmin, siellä on maustumassa vesi. Ja. No niin, nyt sitten täällä valkosipuli ja chili tuoksuu, niin siinä vaiheessa sitten yrkätään sinne tuo porsaan jauheliha. Ja sitä paistellaan sitten niin kauan, että se on kypsää. Näytäs mitä täällä on. Täällä on meidän kuvaajalla on mangosta jäi tuon verran tähteeksi, kun se oli vähän pahentunut. Mutta täällä tämä varsinainen kokkaus menee. Ja nyt sitten lisätään tämä mausten vesi sinne. Noin. Kaikki käytettiin siitä. Ja tässä tämä kastike nyt tulee. Siihen, kun siihen lisätään vettä, niin siitä tulee kastike. Näin toivoin, niin opetettiin kokkikoulussa. Urpo ehdotti, että tähän laitettaisiin kermaa, mutta se ei kuulemma käy millään muotoa tähän ruokaan. En tiedä, mitä kerma sanoisi, jos sen tuohon sotkisi loppuvaiheessa. Luulen, että ei se ainakaan paha tykkäisi. Tässä on sitten tämmöistä yleismaustetta ja tuo mustamöljään soijakastiketta. Niillä tämä sitten ilmeisesti maustetaan, ja sitten siihen tulee vielä tuoretta basilikaa. Nyt siellä alkaa liha olla suurin piirtein kypsää kohta. Niin siinä vaiheessa sitten ilmeisesti mausteet lisätään. Eli sieltä menee tätä pari isoa lusikallista. Pientä lusikallista, pari reilua pientä lusikallista. Ja sitten sinne menee vielä vähän sokeria. Nyt sokeri riittää. Ja sitten soijaa. Noin. Sinne menee sitä pieni teelusikallinen suurin piirtein. Ja siinä se on kastike miltei valmis. Siitä ei pitäisi puuttua enää kuin basilika.
basilikat huuhdellaan kylmällä vedellä. Ja niistä kiskotaan noin varret pois, pistetään vaan lehdet sinne. Noin. Ja niitä ei tarvitse mitään muuta kuin myrkillä vaan kiskoa, niin kyllä kutistuu sinne sitten ihan itsestään. Noin. Näin se on sitten valmista. Nyt sitten odotellaan, että se vähän tuosta jäähtyy ja tehdään semmoinen nätti annos ja maistetaan, että miltä se maistuu riisin kanssa. Ja nyt valmistellaan sitten annos. Siinä on riisiä vähän jo siihen. Noin. Kananmuna. Sitten paistetaan vielä tähän annokseen kananmuna thaimaalaisen tyyliin runsassa öljyssä. Noin. Siellä se paistuu. Ja noin ylimääräiset öljyt valotettiin. Ja siinä on meidän annos sitten. Ja nyt maistetaan. Sitten maistetaan, että miltä tämä maistuu. Otetaan aavistus kananmunaa sieltä ja tätä. Tämä on vielä kohtuullisen kuuma. Tämä on tulista, mutta ei liian tulista. Erittäin onnistunut annos, herkullista. Tilaa kanava. Näitä videoita tulee lisää. Ei muuta kuin heippa!